Okei. Ja tervetuloa uuteen videoon. Mä oon Artus ja meillä on vieraana Pro Stumple. Sano jotain. Morjesta vaan kaikille. Käykää tilaa myös hänen kanava. Linkki on deskissä ja joo, aloittaa peli. Mäkin alan tekee Fortti-videoita. Kannattaa ainakin tehdä. Niin. Pitäisikö näyttää videolla vähän tansseita? Joo, näytä. Ja ensiksi, niin. 500 P-buksilla ostettu. Me ollaankin not ready. Hieno. No kuitenkin. Hieno tanssi oli. Oli niin hieno, että veti peliin sen. Niin. Pitää päästä äkkiä, peli on niin hieno, että ei voi näyttää. Jep. Ai niin, kaikille katsojille tiedoksi. Mä voin lähettää tätä Artua ja Arttu voi laittaa sen tuohon videoon jonnekin. Niin semmonen koodi, millä saa V-bukseja Fortniteissa. Ok. Mä en kyllä ite Mun tiedä, kaveri... kun mä oon niin noob, mut joo. Juu, minne mennään? Laivalla. Okei. Ei Siellä- toimi. Ei. No niin. Sinne menee kyllä Musta. joku tyyppi. Oikeasti 2 Ootko varma? tyyppiä. Häädetään. 3 tyyppiä. Mitä täällä tapaa? Mitä? Ei mene kun häipyy. Ja kun noi Häipyykö? tulee tähän. No, meidän pitää oikeasti kerätä ennen niitä tähän laivalle. Koska me Ei halutaan kerätty. aseet. Mennäänkö sit pois? Kääntää. Mennään tänne kirkon näköiseen torniin. Mihin sä menit? Tänne kirkon näköiseen torniin. Minne Oot sä tuolla? Niin. Siellä talolla. Okei, mä tuun täällä pro-taktiikalla. Mä en tiedä onko sitä... Joo. Ai Mä oon sillä et... Mä Meni menin sillä ihme pompputaktiikalla. Onko sulla mitään asetta? On mulla 2. Ok. Pystytkö heittää yhden? Pysty. Mut sniperiä mä en heitä. Ei kannatakaan kyllä. Ota toi. Joo. Anna... Jippiin mä sain kommonin. Tuu tänne. Ei kun täällä on tää sieltä. Täällä on slurppea. Okei. Laitetaan Avataan katseesti. Mä otan matsku. Juu. Juhuu. Noniin, oota. Mä heitän tän. Pidä sitä pohjassa. Pien. Saadaan molemmat taidot sieltä. Siis katselle tiedoksi, mä oon pelannut tätä peliä 3 vuotta. Juu. Ja mä en oo pelannut kuvaa 3 kuukautta, et joo. Pien ero. Jep. Mutta on mä silti ihan hyvä. Mä ajattelin veikkaa, että mä ehkä tästä nyt... Kerkesin. Uhuu. Mä veikkasin, että mä ehkä nyt kerään matskua. Niin. Ja On kuitenkin itse asiassa Battle Royale. lähdetään haastamaan laivapelaajia. Ota tää ase. Se on hyvä ase. Joo. Mulla on tää rare. Juhuu. Eeppinen ois kyllä Mulla- parempi, mut tää saa nyt luvan kelvata. Onks tässä? Tässä on ihan hullus Mennään. kope. Tässä on ihan hullus kope. Täällä on kyllä zipline, mut joo. No sitä mä meinasin. Mennään tappaan Mennä laivapelaajia. jeepillä kyllä. Tässä on oikeesti ihan hullus kope. Tässä on ihan hullus kope. Ei, mitä toi tiputti multa? Ei hemmetti. Täällä on myös... Mä unohin yhden jutun.
Missä sä Minkä? menet? Sä menet siellä. Mä vaan haluan polskea. Mä pääsin. Okei. Okay. No, tää on kuntosali. Mä tajusin muuten yhden jutun. Minkä? Mä tuun katosta. Meidän pitäisi oikeasti mennä... Meidän pitäisi mennä alueelle oikeasti. Ei tää oo yhtään Mulla- kivaa. Niin mut... No, Robin. Tossa tyyppi, tossa ei pelaaja, tossa tulee pelaaja. Okei. Okay. Mä tajusin muuten yhden jutun. Se on nimi Varo. Pro Stumple. Jäi. Se kaveri. Oota sen kaveri. Se tulee varmaan sitä auttaa. Niin tulee. Huutaa varmaan jossain chatissa. Mä kuolin! Mä kuolin. Takan. Mä menisin oikeasti tippua. Jes. Mä sain sen. Jäi. Oliko Oh sillä, my god. oliko sillä eeppistä snipua? Ei ollut eeppistä nipua, mutta arvaa mikä sillä oli. No, Kultainen tämmönen. näyt. Droppa. Kato. Droppaa mä haluun nähdä. Mä menen vähän Et saa kauemmas. ottaa. En niin, mä menen Et saa kauemmas. oikeesti ottaa. Mä menen kauemmas. Et saa ottaa. Ootas. Ambus Hyper SMG. Nice. Mieti, että mä otan tonkit tossa vielä. Juu. No, Onks sul muuten mulle... tai itse asiassa en ota, mutta onks sul mulle haulukkoa? Ei pystynyt. Mä lähden. Mä oon ihan lovi. Tiedätkö mitä mulle käy? No, Mä oon sen verran lovi, että mulla on 5 HP. okei. Okay. Njonjo miessä vaan siellä edellä, kun mä en kerennyt siihen. Sitten, joo. Miessä vaan siellä. Niin mun on nyt pakko vetää 1 medkitti. Toinen jää sulle. Okei. Okay. Käytä. Mun ei tarvitse, Mä vedän- koska mulla on 98 HP. Mä en vaan pääse. Apua. Miksi mä huudan? Tuolla on paljon porukkaa, voi snaippaa. Juu. Mulla on ihan hyvä skope tässä rareaseessa. Onks sulla yhtään sniperin tähtäimiä? Tää Aarra. Tää rarea Aarra. Tässä on hyvä. Onks sulla yhtään? Mulla on 7. Ai Aarassa. Mitäs mun asees? Onko se snipu? Oh. Mulla ei ehkä oo snipu. Nipun tyyppinen. Ei oo kyllä snipu. Mikä se Koita sitten on? auto. Mikä se sitten on? Kerro. Joo. Hyvä idea oli dropata se tohon. Kato nyt. Se on snipu. Sniper Ei. rifle. Meidän pitää oikeasti mennä jo alueelle. Niin, mut tuolla on pelaajia, enkä mä oikein Mis? uskalla haastaa. Miss? No täällä kylässä. Joo, se onkin alueella. Onneksi mulla on tää shotgun. French auto shotgun. Mennä. Joo. No vaan. Kumpi on parempi, Aara vai shotgun lähitaistelussa? Shotgun. Okei. Okay. Mä otan sit sen. Juna tulee. Jostain, ainakin mä kuulin sen äänen. Mennä. Joo, mä en kyllä tiedä mistä se ääni. Tosta. Siellä on tyyppejä. Oh shit. Siellä ei ehkä olekaan turvallista olla. Etkä sä mennyt sinne oikeasti. Mä jäin. Ost.
Ei, noi on ihan sikaupeita. Ne potkii. Ne potkii. Ei! Juokse. Ollaan hyviä, mut noi oli parempi. Niin ollaan. Mukaan. Ei mitään järkeä. Miksi se veti meidät jollain vitin kommonella? No silloin vissiin vähän. Otetaan ready. Joo. Ei mennä enää laivalla. Ei. Mä Minne laitan mennään? markkerin yhteen paikkaan, mennään sinne. Juu. Käydään hakee bossi. Miksi? Siksi. Tajuut sä, että mä en oo yhtään hyvä bossessa. Niin, mutta ammutaan ne vaan. Ja sieltä saa hito hyvä loot. Okei. Okay. Ammutaanko me Peter Anna- Griffin? Marttu, mä oon tappanut sen yksin, niin kyllä me nyt kahdestaan saadaan. Niin. Ammutaanko me toi Peter Griffin? No. Tänä. Mennään siihen sun sana tulla kartanolle. Okei. Okay. Mitä sä oot voinut tappaa sen niinku yksin? Helposti. Se niissä on se on ihan sika vaikee. Mä oon aina ollut ihan sika lovi, kun mä oon tappanut sitä. Ja sit mä oon kuollut sillä. Tai no melkein on. Vihdoinkin tää mun skini vaihtui tähän. Sä oot siinä. Moi. Elikkä sinne Mä laitan. kartanolle. Missä? Tai itse asiassa mennäänkin smooth steampiin. Okei, laitamme markkeri tonne. Mulla on yksi. Mä hyppäsin. Siellä on se boss. Onks siellä se Peter Griffin? En tiedä, mutta siellä on boss. Okei, musta tuntuu, että se on sitten se tiikeri. Se on Peter Griffin tai Oscar. Mä en Koska jos hirveästi on- tiedä niitä nimiä. Okei, mutta onko se tiikeri? En tiedä. Okei. Mun mielestä ei ainakaan näytä sit paikalla, tai että olisi se tiikerin paikka. Tänne tulee pelaaja. Tänne tulee pelaaja. Mennäänkö silti? Mä jään tähän junaraiteiden väliin. Otan tästä yhden aseen. Ja lähdetään tappaa ton toi yhden. Joo. Ja sitten Mä menen tähän katolle. kattoo mitä sitten käy. Mä sain kyllä haulikon, se ei oo mikään maailman paras ase. Niin. Tällä Mä sain- bugilla. Hei. Tää on testi. Yes. Mäkin saan osan. Mihinkä sä nyt menit? Mua on mukaan sairaus. Ei. Sä oot sellaisessa paikassa. Mennään sit sinne. Tässä ei oikeasti edes oo skopea. Au. Minnekäs sä nyt lähit? On täältä yhdestä alas, mulla on mini. Okei. Mä oon tässä. Mä kuulen chestin. Onks sulla yhtään mulle mitä sarja tuli? Mulla on 2 haulikkoa. Mulla on tää aarre. Ei muuta. Ei. Siis mulla on tällainen Tuu popo. alakerta. Tuu alakerta. Okei. Onks täällä tyyppejä? Yes. Ota tää mun toinen haulikko. Okay. Ei, mulla on 3 haulikkoa. Okei. Droppaa mulle. Jehe. Tää French autoshotgun on paras. Mä haluan jonkun sarja tuli. En mä voi lähteä sitä bossia haastaa tänne.
Mennään yläkertaan. Haluatko tämän mun uncommon aarran? No jos sä annat sen. Okei. Saat multa vielä jonkun. Okei. Siinä. Mitä sulle joku? Saat multa ton. Oi. Ujuma. Tää on muuten parempi, mikä tää kommon on. Ja hyvä niin. Vaikka mä oon huono, niin silti mulla Täällä on on jotain 5 chesti. voittoa. Täällä on chesti. Mä kuulinkin jossain. Vaihdatko sä sniperiaseen tähän AR? Ok. Tai itse asiassa mä haluun testaa sitä. Ai tätä. Niin. Minkälainen tähtäin siinä on? Tässä on ihan hullu skope. Tässä on ihan sika hyvä skope. Oh my god, joo, otappa toi. Toi on ihan hullu skope. Niin on. Skouppi. Mä otan tän Clusterklingerin. Sitä ehkä saattaa tarttata. No Clusterklingerit on nimittäin ihan okoita. Mitä mä nyt tänne? Ei tästä tule mitään. Missä sä nyt pyörit? Pyörit sä jossain tyyli... Sä pyörit oikeasti katossa. Mä tuun. Mä tuun sinne täältä. Moi. Sä näit mut. Niin näin. Mä näin Mennään sun nyt- nimimerkin koko ajan. Mennään tappaa se bossi. Okei. Oota, mun pitää katsoa, että onko täällä hyvää asetta. Snipu. Ei se Aivan korttipelaaja on. Siinä yksi tappoi sen korttipelaajan. Tää tuli semmonen korttipelaajan jälkityyppi. Okei, mulla on sit 86 HP. Onko tää järkevää? No ota tästä näitä. Mä heitän sulle. Ei noi auta. Noi vaan antaa sulle maksimissaan 75 HP. Ai niin joo. No, etsitään meitä. Juu. Tai haluatko yhden minin? Minkä mini? Mini siellä. Pikkupotu. En. Chesti. Onks täällä? Täällä on medkitti. Mä haluun tän. Okei. Lock on pistol. Bro. Älä sit ota tätä mun. Small sieltä. Tästä mä saan vähän HP:tä. Yes. No niin, mennään tästä läpi. Mä saan tosta vähän sieltä. Mennäänpä läpi. Salomi. Tää on surkeat, mut tää heittää granaatteja. Se olin kyllä minä. Sä heitit mua päin, mä oon 65 HP. Se lähtee karkuun. Ei saa päästä. Mä knokkasin sen oikeasti. Miksi sä nyt... Mitä sä teet? Oota, heitellään tätä. Kiusa päästä. Joo. Mä tiedän mihin me tää heitetään. Jätä se siihen, mä vedän ällää. Eteen. Joo. Tää on hyvä idea. On. Venä. Näin tohon. Mitä? Mitä himmettiä?
sillä oli? Se Mä veti just... Mä oon 35 HP. Tossa tyyppi. Niin on. No. Mä sain sen. Onks sillä Silläkin oli medkittiä? Kato mitkä luutit silloin. Saanko mä vähän sieltä luuttia? Mun on pakko ottaa medkit tai joku tämmön. Okei. Mulla on vaan 75 HP. Oikeasti. Et ota tuo haulukko. Onks sul... Oliks sillä se Peter Griffinin? On. Oikeasti. Joo. Mä otan tää A-arvon tästä nopea. Mä otan tän raren. Mä vaihdan tän raren tohon. Okei. Mä otan sit tämän. Oi. Meidän kannattaisi lähteä alueelle. Juu. Hetkinen, se on tuolla päin. Se on tuolla päin. Mä hakkaan taas nopea nää pois. Joo. Vedän nopea näitä, mulla on 5 HP. Okei. Mulla on 75. Hetkinen, tuolla on toi juttu, missä on hyvää kamaa. Onkohan se siellä alueella? Oota hetki, mun on Vai pakko vähän luutataanko vetää. sitä? Onneksi mulla on tää aarra, jos ei oo Onks kenellä, onkohan sulla niitä medkit? Ei. Tuu. Tästä mä pystyn ostaa. Prostumpla. Prostumpla, tuu. Mun pitää ostaa. Mä käytän mending matchina. Osta nopea mulle. Yes. Osta mulle siitä, kun mulla on bugi. Osta mulle siitä nopeasti. Eitkö mulle? Älä oo. Eitä. Mä oon aika lovi. Siinä. Thanks you. Mulla on itellänikin nyt. Meitä ammutaan. Ei kun mä vahingossa ammuin. Aa. Mennään nyt tonne alueelle päin. Joku tulee tuolta meidän perästä. Mennään tästä tänne. Okei. Tää juttu on täällä. Oota hetki. Hei mä... Meet sä sinne, missä on nyt sitä OP-kamaa. Ei kun mä vaan kurkin, että olisiko se pelaajiin. Okei. Ei, jumakauts, jo alue on Mennään. tossa. Mennään. Tuu. Mulla on hirveä bugi, niin mä pääsen eteenpäin. Ei. Ottaako siitä? Tuu. Sitten kun me ollaan alueella, niin mä käytän nämä mun sielpotionit oikeasti. Hetkinen, siellä käytetään. Siellä käytetään jo sitä. No ammutaan. Ainakin Mulla on toi tässä valo ainakin mun mielestä merkkaa sitä. Toi alue on tossa. Mennään Kiva. uudelle alueelle. Mennään uudelle alueelle. Planet Pizza. Joo, mennään. Planet Pizza on aina se... Sun nimi on Pro Stumpla, mutta silti sä pelaat Forttia. No, Oliko sun Kyllä sitä- oikeesti pakko valkata joku kaiken maailman nimistä ja se oli just Pro Stumpla? no sen takia, koska silloin mä pelasin Fortnitea. Silloin sä Ei kun pelasit... siis... Ei kun silloin mä pelasin enemmän. Mennään tän kautta. Niitin kautta. Minkä? Jos tää veis meidät. Ei tää kyllä vienyt mihinkään. Joo, tuu Mä tänne, missä mä oon.
Mä vetelen täällä vähän sieltä. Oota meikä. Mulla on 65 sieltä. Okei, mulla on 100 sieltä. Onks sulla mitä sieltä potioneita? Meni jo. Iso vai pieni? Isot meni. Täällä on Täällä on chest. Onko? Kulutitko sä siihen kultaa? Kulutin, mulla on 1207. Kyllä se riittää. Ota tosta. Ota tosta muukku. Mä tän kaivelen vähän kullanarvoista suklaa. Me ollaan ihan kullissa. Tuh. Mä menen tähän kattoo, että jos mä näihin pelaan, niin se on mennyt. Onneksi me ollaan alueella. Nyt me ollaan siinä ihan reunalla kyllä. Onko sulla se AR kädessä? Onhan mun. Okei. Mullakin on AR, mutta siinä ei oo mikään paraskaan. Skope. Mulla on myös tää AR, mut käydään nopea. Okei. Mitä sä teet siellä? Murkkasin vaan. Me ollaan sit ihan alueen rajalla, pitäisikö lähteä? Voisi sitä lähteä etenemään tonne. Niin. Mulla on kuitenkin aika alueen rajalla. Mut rauhassa hei. Koska ei meidän kannata hoppuilla. Tonne meni uusi alue. Mennään sinne. Joo. Tonkaan me voitetaan tää meidän toka peli. Koska se meidän eka peli meni päin. Kuuseen. Niin. Se meni ihan penkin alla. Mut Arttu, editoiko sä huonot kohdat pois? En. Elikkä Taari ei helistä peliä koko peli. Niin. Oikeesti joku katsojista. Mä voin lähettää Artulle puhelimelta kuvaan mun luuteista, niin Arttu mennään tohon alueelle jokin puskaa. Niin ei tuolla pelaa. Onko? Miss? On. Liukuvuortaalla puun takana tuo. Puun takana. Tuolla. Nyt tuolla. Menikö se toisen puun alle? Ei. Nyt sä ihmettelet, mistä sitä ammutaan. Mennään. Mennään ottaa se. Mä sain. Hyvä. Se jäi suoraan, ei sillä ollut kaveri. Okei. No niin. Mä en osaa käyttää tätä enää. Mennään ottaa se luutit. Hei Arttu, laita tohon videoon kuva mun luuteista. Mä laitan tähän Artulle viestiin mun luuttikuvan. Okei. Missä sä luutit? Tossa. Mitä silloin? Silloin oli raresnipu. Tässä ei oo yhtään. Tässä ei oo oikeasti skopea. Ota. Oho. Mä teen yhden jutun tällä. Okei. Hetkinen, Koska meidän pitää mennä alueelle. Mitä hemmet? Niin pitää Mä droppaan tän surkeen snipun nopea pois. Hei hei. Mennään. Onks toi alue aina niinku vika? En mä tiedä. On tää ehkä vika-alue. Joku pelaaja. Vihu. Vihu. Huomas. Se teki oikeasti 50. Auto. Noniin. Ja mä jäin. Oikeasti.
Mä jäin. Mäkin jäin. Ei ollut mitään mahkaa. Ei niin. Mä sain level upin. Ei mennään pelaa boxbackiin. Okei. Mennäänkö me siihen Peter-juttuun? Joo, mä haluan näyttää katsojille oikeesti mun taidot. Joo. Koska mä en oo ikinä pelannut tässä mapissa Arttua täysiä. Niin. Ja nyt mä ajattelin niinku pelaa kovaa. Joo. Mä sain jonkun Priced Llama jutun. Jonkun backblinding. Okei. Kyllä. Mä voisin laittaa sen käyttöön. Se on varmaan ihan kiva. Sentään se on rare. Painetaanko jo ready? Mä ainakin painoin jo. Mä oon jo. Okei. Hyvä emota. Vai mitä? Niin. Nyt mä haluan näyttää sen mun 500 losta. Wop, wop, kannustaa, pum, tyn, tyn, tyn. Kannustaa. Mä huomasin yhden jutun. No. Joka oli jostain ekaa kertaa mun äänen. Tää tuntuu vähän oudolta. No niin, päästä pelaamaan. Mulla on Brian. Mulla on Brian. Oikeasti. Et Mitä se oo on? tosissas, siis mulla on oikeasti Brian. Mikä se niinku Mulla on on? aimbotti. Mulla on aimbotti. Sä oot maha mulle Ai, muuttaa. koira. Joo. Mä sain Brianin. No nyt katsojat, siis tässähän saa kaikki supervoimia tässä mapissa. Niin saa. Ja tämä on sitä, että minä olisin huono, jos mä nyt häviin. Kun Arttu sai semmoisen jutun. Mä sain oikeasti aimbotin. Onks tää mahdollista? Ekalla. Niin, ekalla. Tää oli tasapeli. Sen takia, koska mä käytin aimbottia. En siis Ei vaan häkeillä. se mukaan. Okei. Mullakin vähän bugaa. Mä en pysty liikkuu, mä en pysty hyppiin, mä en pysty tehdä mitään. Meidän kaveri pelaa edelleen. Mä en pysty oikeasti tehdä mitään. Okei, mä pystyn ampua ja... Hetkinen, alkaaks tää? Nyt tää Mulla on start. Draama! Ei ala. Mistä? Kun mulla mukaan. Ammuiks mä sut mukaan? Ei, kun mulle tuli bugit. Mulla on oikeesti taas Brian. Mulla on Brian taas. Aimbot. Ai niin, no ei tässä ole mitään mahdollisuutta. Mikä tää mun tuuri on? No niin. Mä sain myöskin äsken Peterin. No niin, nyt mä sain Mort. Golden Load. Mäkin Mulla on sain. Golden aseita. Niin on mullakin. Nice. Tuliko sullakin Mort? Joo. Nice. Uppakamasta.
Missä sä piileksit? Sepäs just. Piileksit jossain sun omassa hökkelissäsi. Sitten tulet mua takaa tyyliin. Ja alue tulee. Tosi kiva. Sä oot näkymätön, mä tiedän. En oo, kun mulla on golden lootti. Sama. Onneksi mulla on täällä rajaa. Sä oot myrskyssä. Bro. Nyt me taas täällä on myrskyssä. Tosi kiva. Tää. Mä voitin. Mä jäin. Silti tää on rouva. Koska mä olin niin tai mukaan. Mut siis mulla kävi semmoinen, mun piti tulla mä olin koko aika keskellä. Joo. Mä lähdin etsiä sua. Mä menin reunalle. Mä näin Mulla on sut. rocket launcher. Mä rakensin itteni pois. Mulla on 2 säkkiä. Sama pyöritty ympyrää. On sulla oikeasti aimbotti, kun sä vedät sivulla? Sulla on aimbotti. Ihan salaa. Ei oo. Eikö? Ei, mulla on 2 speedi. Keneltä sen saa? Semmoiselta Joues. Okei. Mä en oo paljon Family Guyta seurannut. Mä tiputan. Jännittävää. Missä sinä piilit? Mä kuulen vaan sun askeleet, mutta mä en tiedä missä oot. Sä oot yli lähtenyt. Mä tiesin, että sä tuut sieltä. Mä en halua jäädä alueelle. Mä koitin pikaksella. Okei. Kun mä haluaisin nähdä, että pystyks mä olemaan niinku Leo. Okei. Arvaa mikä Mulla on joku bonnie. Mitä tää edes tekee? Mulla on golden. Okei. Onko sulla aimbotti oikeesti? Sulla on aimbotti. Pian. Ei tolle oo mitään mahdollisuuksia oikeasti. Ei niin, ei ookaan. Vaikka sä Mä en nyt tiennyt, että pystyt aibotti pyöriä. pääsee juokseen lujaa. Niin pääsee. Just sen Mut takia siinä mä ei pysty kysyinkin, että onko sulla aimbotti. Mulla on Broihen. Okei. Mä tein 1 suhun, come on. Niin. Sä oot mua parempi.
näin sun jalanjäljet. Oikeesti? Mistä sä voit nähdä? Siinä oli sitä boost-hommaa. Aa. Kun sitä jaloista tulee sitä juttua. Aa. Mä näin siitä. Mä näin, että sä rakentelet taas. Meppä kuule alas. Mä en oikeesti päästä sinne. Näin. Näin tuon. Näin. Selkäät! Mitä himmettiä? Mikä sulla oli? Joku Brian, joku extra kala. Tai sit oliks sulla sellainen kuin Brian? Joo. Sulla oli oikein. Ei kun Bornie. Mulla on Bornie. Regentin Healed. Sama. Mitä tois tekee oikeasti? Et mä tiedä, tää oli mulla äsken. Ei. Moi! Moi! Mitä sä teit? Mä en tiedä miksi mä hypin tässä. Tää jossain tosi lähellä. Näin. Tää mun oikeasti. Näin. Missä sinä piileksit? Mä näin kuule sun jalat. Mistä sä tulit? Mä olin selässä. Mä olin Oikeesti? stormissa. Mä otin riskin, mä menin stormiin. Ei. Nyt katsojat näkee, kun mä oon ihan pro. Niin. Sanoin jo. Nyt Aimbot! mulla on golden loot. Aimbot. Et sä voi mulla mitään. Mulla on aimbot. Venä mun pitää reunautaa jakona. Ei mitään mahdollisuutta aimbotilla. No ei niin. Toi peli antoi legit sulle sääliä ja antoi aimbot. No niin. Ne antaa varmaan sulle. No ei, kun mä sain näkymättömyyden. Okei, mä saan rohkeat launcherin. Moi! Miten menee? Miten menee? Varmaan hyvin. Nyt jotain rakennuksia. Sulla on näkymättömyys. Tää on ihan sika vaikeeta löytää sut. Missä sä oot? En kerro.
oli selvä. Niin oli. Mulla ei Mä kyllä näin, missä sä menit. Mulla oli semmoinen näkymättömyys. Mä en käyttänyt näkymättömyyttä silloin, kun sä sanoit, että sulla on näkymättömyys. Mulla on näkymättömyys. Vittu, mulla on taas golden looti. Mulla on low Mä otan haasteen, mä pysyn paikalleen. Miksi aibotti ei toimi? Aibotti ei toimi. Ei niin. Olisi ollut kyllä sulla toimi. Niin tos yhdessä vaiheessa ampui jonnekin ihan hevokuuseen. Joo, välillä se ei toimi se aimbotti, mä tiedän. Mut silti toi on aika hyvä. Niin on. Extra heltti. Juhuu. Sulla on low gravity oikeasti. Joo. Tuppa nää alas sieltä oikeasti. Oikeasti. Oi. Mä edittasin tohon, mä voin ampua. Mä otin vain pikaksen käteen. Oikeesti. Joo, Juu. oikeesti. Joo. Arvaa mikä mulla on nyt. Mulla on lois. Freeze ray. Sulla on aimbotti. Niin oli. Huomasitko muuten yhden jutun? No. Se, että toi aimbotti, niin se ei osunut yhtä luotia. Nyt mulla on golden lootti. Miten sulla on koko ajan oikeasti? Sulla on oikeasti niinku koko ajan se golden lootti. Sulla on oikeasti golden lootit ja sä osut oikeasti jokaisen. Niin, mä osuin golden looteen. Mulla on hyvä tähtäys. Niin. Mä saan tähtää. Se on periaatteessa mulla koko aibotti. Niin. No, kenelläs nyt on se aimbotti? Ei kai taas. Sä vaan pyörit siellä. Kohta tulee stormi, niin pakko paeta. Et sä mahdollinen.
voi mahtaa, hei. Niin. Se on aivoa. Niin. No mä vielä itekin pyörin siinä ja mä itekin osuin. Mulla on kaksinkertainen speedi. Mulla on 2 hiiret. 2x hiiret. Nice. Toi on sikanopee. Näin. Oliko sulla aivotta? Ei. Mä edittasin ton yhden. Ei mulla voisi olla aimbotti, kun ei se pysty rakentamaan. Pystyy. Aimbotissa ei pysty. Pystyy. Ei pysty. Mut arva, kenellä on nyt se. Sulla. Et sä osuu muhun, mä voin lentää. Mitä? Sulla oli aimbotti. Ihan sama oli. Niin oli. Ja heti kun mä sain Peterin, niin sulla pitää olla oikea se aimbotti. Niin oli. Kannattaisi rakentaa, jos se on toisella aimbotti. Niin. Mä sain oikeesti taas kaksinkertaisen speedin. Mä en halua. Sulla on näkymättömyys. Mä näin sut. Tuo näkymättömyys ei suojaa niinku mitään. Kyllä se välillä tuolla. Ota toi. Miksi? Toi on tämmönen juttu. Koska sulla oli aimbotti. Ei ollut. Miten? Näkymättömiä.